Kiitoksia ja hyvää iltapäivää kaikille. Tämä on ollut tavattoman kiinnostava ja hieno aamupäivä. On ollut mukava kuunnella näitä keskusteluja, mitä on käyty, ja nappakoita ja mietittyjä kysymyksiä ja puheenvuoroja. Ehkä sen verran voisin sanoa tästä, että osittain tämänkin seminaarin tämän ohjelmaan ollaan vaikutettu sitä kautta ministeriössä vähän isommalla porukalla, että ministeriö asetti pari vuotta sitten, varmaan tai puolitoista vuotta sitten, tämmöiseen sivistyskuntayhteistyöryhmään, jossa oli kuntien edustajia, kuntaliiton edustajia ja muutamia tutkijoita myöskin. Ja siinä on nimenomaan yritetty pureutua siihen, että mitä tämä uusi tilanne merkitsee nyt toisaalta tälle koko sivistys-, kulttuuri-, opetus- ja kulttuuri-, liikunta- nuorisotoimen alueelle, joka tässä ikään kuin, jää sinne keskeisesti sinne kuntiin. Mitä tämä vaikuttaa meidän yhteistyöhön, millä tavalla me voitaisiin ehkä kehittää niin kuin entisestään keskinäistä dialogia kuntien kanssa. Ja tästäkin syystä on ollut kauhean kiva kuunnella, koska täällä on nyt jollain tavalla tuntunut vahvasti siltä, että tämän tyyppistä keskustelua on toivottu ja odotettu. Muutamia sanoja tästä. Me ollaan tänään puhuttu paljon jo siitä yhteistyön tarpeesta ja kuka tekee kenenkä kanssa yhteistyötä, mutta muutamia asioita ehkä, jotka meitä on pohdituttanut siinäkin työryhmässä ja muutenkin. Tietyllä tavalla opetus- ja kulttuuriministeriön näkökulmastahan näyttäytyy niin, että tämä vahva kunnan, se perinteinen vahva idea tämmöistä itsehallinnollisesta toimijasta, jolla on vahva rooli vastata kokonaisuutena yhteiskuntapolitiikan tavoitteiden toteutumisesta, niin se tietyllä tavalla on tässä nyt murtumassa ja muuttumassa. Ja siellä on ollut lähtökohtaisesti ja automaattisesti tapahtunut tämä tähänkin asti eri sektoreiden koordinaatio ja paikallisten erityispiirteiden huomiointi. Ja on myöskin niin, että on ollut koko ajan käytössä laaja taloudellinen liikkumavara osana tätä itsehallinnon ideaa. Ja nyt tietysti me ollaan niin kuin katselemassa ja kyselemässä sitä, että miten tämä nyt sitten lopulta, miten me tässä uudessa tilanteessa ne hyvinvointipalvelut, koulutuspalvelut pystytään turvaamaan. Ja senkin tosiasian edessä, että näyttäytyy nyt niin, että tämä taloudellinen toiminnallinen liikkumavara tulee vaihtelemaan entistäkin enemmän. Tästä ollaan jo puhuttu aikaisemmin kuntien osuudesta tästä julkisesta taloudesta. Ja sitten tämä iso asia, että perus- ja hyvinvointipalvelujen tuottamisen kokonaisvastuu nyt jakautuu. Ja me ei tietysti esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriössä, varmasti muissakin ministeriössä pohdituttaa se, että miten me tässä tilanteessa asiat saadaan niin kuin organisoitua niin, että kun samanaikaisesti meidän erilaiset ongelmat ja kysymykset on tietyllä tavalla monialaistuneet. Puhutaan tästä NEET-ongelmasta, puhutaan esimerkiksi maahanmuuttajakysymyksistä, josta kohta muutaman sanan sanon enemmän. Ja tietyllä tavalla se kunnan rooli siinä mielessä, että ne lähipalvelut tapahtuu siellä kunnan alueella, mutta kaikki ei tapahdu kunnan vastuulla. Ja täälläkin keskusteltiin siitä, että miten nuoret ja lapset pystyvät vaikuttamaan siellä maakunnissa. Ja joku muistutti, Kuntaliiton edustaja taisi muistuttaa siitä, että itse asiassa ne lapset ja nuoret on edelleen siellä kunnan alueella, josta ne voi vaikuttaa myöskin sen maakuntaan. Tässä ehkä tämmöinen niin kuin ihan alkuajatus. Ja tästä kuviosta puhuttiin, Eeva-Riitta puhui. Ja ehkä tässä kuntien maakuntien työnjako asia on se, joka paljon vaikuttaa tähän jatkoon ja tulevaisuuteen, on tietysti tämä meidän ikärakenne, jossa siis erityisesti se, että yli 79-vuotiaiden osuus maan väestöstä on kasvamassa koko ajan, ja tietyllä tavalla se vie tätä toiminnan painopistettä myöskin sinne maakuntien.
Sitten mä tässä kohtaa, nyt mulla ei ole kovin paljon aikaa tässä, mutta ottaisin muutamia semmoisia yhteisiä haasteita esille. Eli mitä me koetaan opetus- ja kulttuuriministeriössä, että joihin meidän täytyy yhteisesti löytää tulevaisuudessa vastauksia. Ja yksi tämmöinen asia, jonka nostan tässä esiin, on maahanmuuttajien koulutus ja integrointi. Nythän me tiedetään se, että Suomeen tullaan perheopiskeluun työvuoksi ja pakolaisina. Nyt on puhuttu paljon tästä kansainvälisen suojelun perusteella tulleista, ja ne on myllännyt, tämä asia on myllännyt monia meidän niin kuin palveluja ja toimintoja. Kunnat on joutunut tässä ison haasteen eteen. Mutta tosiasia on se, että eniten tullaan perheen yhdistämisten kautta, työn ja opiskelun kautta, ja vasta sitten neljänneksi suuri ryhmä on ollut esimerkiksi viime vuonna kansainvälisen suojelun kautta tulleet. Mutta se, mihin mä tässä nyt kiinnittäisin huomiota, on se, että tähän ulkomaalaistaustaisiin ja heidän niin kuin työttömyysasteeseensa. Nyt tuossa oikealla puolella olevassa kuvassa näkyy tämä työttömyysaste kantaväestössä ja ulkomailla syntyneiden osalta. Ja tämä on sillä tavalla aika dramaattinen tämä taulu, koska me tiedetään, että nämä, jotka tulee työn perusteella, saavat oleskeluluvan, niin heidän työllisyysasteensa on korkeampi kuin kantaväestön, eli näiden muiden ryhmien osalta, perheen ja kansainvälisen suojelun perusteella tulleiden osalta, niin se työttömyysaste on todella korkea. Ja se, mikä on murheellista, on se, että vaikka ne paranee, niin se ei tavoita kantaväestön työllisyysastetta edes 10 vuotta maassa asumisen jälkeen. Ja tämähän on sekä kuntien että valtion iso ongelma ja ratkaistava asia. No, tähän vielä lisäksi se, että me tiedetään, mä en tähän kovin pitkäksi aikaa pysähdy, mutta tiedetään tämä PISA-kuilu, eli se, että ensimmäisen polven maahanmuuttajien ja natiivien oppimistulosten välillä on 2 vuoden kuilu ja lähtökohtaisesti, ja sitten kuilu on edelleenkin voimassa sitten toisen polven maahanmuuttajien osalta, ja se, että se on Pohjoismaissa suurin, johon aina voidaan sanoa, että tämä johtuu siitä, että meidän kantaväestö on niin korkeat ne tulokset, mutta silti me ei pidetä sitä niin kuin hyväksyttävänä, ei ole niin kuin valmiita tyytymään tähän. Sitten toinen asia, johon viittasinkin jo tuossa alussa näihin monimutkaistuviin ongelmiin, tämä NEET-aste, eli henkilöt, jotka ei ole koulutuksessa eikä työssä. Ja se on selvästi korkeampi ulkomaalaistaustaisia, ylipäätänsä maahanmuuttajataustaisten henkilöiden osalta. Miten me tätä asiaa yhdessä taklataan? Mitä voidaan tehdä niin kuin valtakunnan tasolla ja mitä voidaan tehdä kuntien tasolla? Tästä maahanmuuttajien koulutuksesta ja integroinnista, niin mä sanoisin sen verran, että tässä on muutama asia tapahtunut, jotka on ollut nimenomaan on niin kuin kuntien kannalta tärkeitä asioita. Muistatte ehkä, että valmistavan opetuksen rahoitus uudistettiin hyvin nopealla tahdilla, kun tuli näitä turvapaikanhakijoita iso ryhmä, aikuisten perusopetus uudistettu, sekin on kuntien asia. Omaehtoisen perusopetuksen kesto, jota voi työttömyysetuudella tukea, siis työttömyysetuuden kestoa on pidennetty, ja opintotuki on tulos koskemaan myöskin aikuisten perusopetusta. Ammatillinen koulutus, siellä on luovutettu yleisestä kielitaitovaatimuksesta ja otettu tätä kielen oppimisen tukea huomioon rahoitusperusteissa. Ja kolmas punainen, joka on siis punainen sen takia, koska se koskee myöskin kuntia, on tämä vapaa sivistystyö. Meillä on tämmöinen uusi maahanmuuttajalle tarkoitettu koulutus. Siinä on erittäin iso panosta odotetaan erityisesti kansalaisopistoilta ja tämmöisessä niin kuin siinä, että saataisiin opintokeskuksilta myöskin odotetaan, että saadaan siellä kotona olevia maahanmuuttajaäitejä koulutuksia suomen kieltä oppimaan, ja päästään sitä kautta vaikuttamaan erityisesti, niin kun tiedossa on se, että äitien työllisyysstatus, äitien suomen ja ruotsin kielen taito, sillä on suuri merkitys niin heidän lastensa tulevan työmarkkinastatuksen kanssa, näkökulmasta, erityisesti tyttöjen. Ja nyt me nähdään, että tähän meidän täytyy löytää yhteisesti uusia lääkkeitä. Nyt on aloitettu ja
ja nähdään, että tämä haaste ei ole läheskään vielä hoidettu, mutta näkisin, että tämä on sellainen tärkeä asia, mistä meidän pitää jatkossakin keskustella. Tästä lukuja, tämä on luku- ja kirjoitustaidon koulutus. Nythän tosiaan on semmoinen muutos tapahtunut, että tämä asia tuli TEMin hallinnon alalta, OKM:n hallinnon alalta. Me tiedetään, kuinka tärkeää kotoutuminen on kunnille, ja nyt me toisaalta on vahvistettu niitä kuntien omia instrumentteja, eli tuomalla tätä niin kuin korkeampaa rahoitusta sinne vapaan sivistystyön kansalaisopistojen toimijoille, ja sitten ikään kuin kytkemällä se kotoutumissuunnitelmien laatiminen siihen rahoitukseen. Tarkoitus on parantaa ja nopeuttaa perheiden kotoutumista. Tämä on tärkeä yhteistyökohta ja tämä on sillä tavalla vielä mielenkiintoinen yhteistyö, että meidän tässä on tehtävä työtä myöskin TE-hallinnon kanssa, koska siellä on se kotoutumisvastuu, kotoutumisesta kokonaisvastuu ja muutenkin kotoutumispalvelut hoidetaan työttömien osalta TE-hallinnossa ja sitten kunnilla on osa porukasta on kuntien kotoutumisvastuulla. Jatkossa myöskin samalla tavalla maakunta huolehtii omasta tietystä osasta ja kunnat tietystä osasta. Ja ei ole ihan päivänselvää minun mielestä niitä lakiluonnoksia lukiessa, että kuka loppujen lopuksi on niin kuin kenenkin vastuulla sitten siinä, kun kotoutumissuunnitelmia aletaan kysymään. Et mä oon kysynyt, että kenen pää pistetään varille, jos ei kotoutumissuunnitelmaa jollain henkilöllä ole, niin ei siihen ihan selvää vastausta kyllä tule. Mutta yhteistyöhaasteita, tärkeitä mahdollisuuksia. Sitten ehkä tämmöinen toinen iso asia kokonaisuus on se, että meidän pitäisi muodostaa yhteistä näkemystä ja ymmärrystä näistä nuorten kasvu- ja elinoloista. Nuorisolaki on tullut voimaan, siellä on tarkempia tavoitteita valtakunnallisen nuorisotyölle ja politiikalle ja niiden tukemiselle. Nuorison osalta on olemassa valtavan paljon hyvää tietotuotantoa, joka on tässä nyt nostettu vain näkösälle, jota kannattaa hyödyntää ja hyödynnetäänkin sekä ministeriössä että varmasti myös kunnissa. Tässä on ehkä vähän niin kuin vastataulu sit sille alkuvaiheessa on taisin sanoa muutaman sanan tai ainakin viitata siihen ikärakenteen kehittymiseen siihen, että näissä taulussa näkee siis alle 29-vuotiaiden nuorten osuudet kunnissa tulevaisuudessa. Ja tämä näyttää nyt sitä, että millaisessa tilanteessa meidän täytyy miettiä niitä nuorisotyötä ja nuorisolle suunnattavia toimenpiteitä. Ja niin kuin Esko Ranto tuossa sanoi, niin haasteet voi olla hyvin konkreettisia silloin, kun se nuorten määrä on kunnassa vähäinen. No, nuorisolaissa on sitten tämmöinen pykälä, jossa todetaan, että kunnassa on oltava ohjaus- ja palveluverkosto tai muu vastaava yhteistyöryhmä, jonka kohderyhmänä ovat kaikki kunnassa asuvat nuoret. Tämmöinen rakenne tietysti helpottaa sitä keskustelua, kun siinä ikään kuin kootusti tulee koota tietoja, edistää näitä yhteensovittamista ja edistää yhteistyötä nuorisotoiminnan toteuttamiseksi. Tietenkin yksi ihan konkreettinen haaste, joka tuli jo mainituksi myöskin tässä aamupäivällä, on se, että ohjaamotoiminta on nyt siellä maakunnissa. Ja sehän on kuitenkin silloin ollut iso rooli tässä niin kuin viimeisinä vuosina nuorten ohjaamisen osalta. Työpajatoiminnan kattavuudesta on tämä taulu. Näyttäytyy niin, että eroja on kuntien välillä tälläkin hetkellä, mutta hyvin paljon tätä työpajatoimintaa etsivää nuorisotyötä on olemassa. 260 kuntaa järjestää molempia, joten aika hyvä se kaiken kaikkiaan tällä kertaa on. Mutta jos me halutaan siihen NEET-asiaan vaikuttaa, niin tämä on semmoinen yhteinen työmaa meillä. Sitten jos mennään tänne niin kuin lasten ja nuorten harrastamiseen ja sen edistämiseen, niin tämmöinen valtakunnallinen koululaiskyselyn tulos meillä on, että joka viidenneltä alakoululaiselta, joka kolmannelta yläkoululaiselta puuttuu mieleinen harrastus. Ja tässä kiinnittyy huomio siihen, että täällä on nämä niin kuin suurin osa, tai sanotaan, että tätä porukkaa on
paljon nimenomaan näissä yläasteikäisissä pojissa, jotka on muutenkin nyt meidän keskusteluissa. Mitä me tälle kokonaisuudelle voitaisiin yhteisesti tehdä? Lastenkulttuurikeskuksia on haluttu nostaa tässä esille ja tämmöiseksi yhdeksi voimavaraksi. Ne on tähän karttaan kuvattu. Taiteen perusopetuksen saatavuutta seurataan eri, niin kuin, eri aloittain. Musiikki, tanssi, käsityö, kuvataide ja sanataide ja teatteri- ja sirkuskoulut on tähän kartalle merkitty. Me seurataan tätä toimintaa ja tässäkin asiassa nähdään, että on yhteistyön paikkoja. Sitten semmoinen asia, joka me vielä haluttiin tässä yhteisesti nostaa esille, on se, että missä määrin, ja sittenhän tiedämme kyllä, että sitä kunnissakin on paljon keskusteltu ja keskustellaan, ja halutaan olla sitä keskustelua edistämässä ja rohkaisemassa, eli tätä taiteen, kulttuurin ja koulujen, päiväkotien yhteistyötä. Tästä en oikeastaan ehkä sen enempää sano, siinä on tarkemmin kuvattu tätä toimintaa. Ja tässä aamulla oli myöskin puheenjohtaja esitti kysymyksen siitä, että millä tavalla saadaan lasten, nuorten, perheiden ääni kuulumaan ja meiltä erityisesti täältä harrastustoiminnan puolelta, asiantuntijoiden puolelta, niin tulee tämmöinen vastaus, että kannattaa kysyä lapsilta ja nuorilta. Ja tässä on muutamia konkreettisia vastauksia tuolla koululaiskyselyssä. Lapset ja nuoret on valtavan kiinnostuneita osallistumaan erilaiseen harrastustoimintaan. Sitten ehkä myöskin oli yksi asia, nosti tärkeimmäksi asiaksi, taisi olla Esko Ranto, joka otti sen esille, että tässä tarvittaisiin nyt erityisesti tässä jatkokehittämisessä ja jatkovalmistelussa tutkimuksellista tukea. Ja nyt opetuskulttuuriministeriö on käynnistänyt tämmöisen TEAS-hankkeen, jossa on ohjauksessa mukana myöskin STM, VM, TEM ja valtioneuvoston kanslia. Ja tässä kartoitetaan tämän maakuntauudistuksen myötä syntyviä uusia yhteistyörakenteita ja malleja. Ja tehdään tämmöisiä tapaustutkimuksia tästä asiasta. Tästä varmasti toimitetaan myöhemmässä vaiheessa lisätietoja. Ehkä juuri, itse asiassa mä taidon kysyä, onko mä aikataulussa olen, että ehdin tämän asian vielä sanoa. Meillä on selvästi yhteisiä tavoitteita, yhteisiä haasteita. Koulupuolen asioista, yleensä peruskoulun lukion puolelta Eva-Riitta Pirhonen otti niitä esille ja käsitteli tarkkaankin näitä yhdyspinta-asioita. Puolestani yritin nostaa muutamia semmoisia asioita, jotka koskevat tätä muuta opetus- ja kulttuuritoimen toimialaa. Ja niin kuin esittäisin vähän niin kuin tälle iltapäivän työskentelylle tämmöisen kysymyksen, että miten näissä yhteisissä tavoitteissa ja yhteisissä haasteissa me tässä uudessa tilanteessa mentäisiin eteenpäin. Riittääkö nykyinen opetus- ja kulttuuriministeriön ja kuntien johdon, kuntien sektorikohtaisten johtajien, toimialajohtajien välinen yhteistyö? Onko jotain semmoista, mitä meidän pitäisi tässä kehittää tai muuttaa? Kysymys on tullut myöskin siitä, että onko niin kuin, pitäisikö tämä nimenomaan semmoista dialogia vahvistaa aikaisempaa enemmän. Onko niin, että me OKM:ssä kerrotaan, että mitä tarvitsisi kehittää, mitä tarvitsisi muuttaa, ja kunnat toteaa, että ei siihen ole rahaa, taikka sitten toisinpäin. Pitäisikö meidän päästä enemmän keskustelemaan, niin kuin mitkä on ne yhteinen näkymä siitä, niistä reunaehdoista ja mitä me niin kuin niiden reunaehtojen puitteissa pystyttäisiin tehdä. Sitten ihan konkreettisia kysymyksiä, säännöllä tarvitaanko uusia toimintatapoja ja rakenteita. Me ollaan, jotka ollaan tässä sivistyskuntayhteistyöryhmässä OKM:n puolelta, niin ollaan täällä kuuntelemassa ja saamassa hyviä ideoita tälle jatkolle. Kiitoksia.
Mikrofoni. Kiitoksia Kirsi Kangas-Punta tästä puheenvuorosta sieltä ministeriön näkökulmasta. Ja herääkö joku kysymys tai kommentti, jota haluaisitte? Kirsi, voitko vielä palata tänne eteen? Annetaan. Tässä on ainakin pari kysymystä ja kommenttia. Ja Terhi Päivärinta aloittaa. Ole hyvä. Terhi Päivärinta Suomen Kuntaliitosta. Tämä viimeinen kalvo on mun mielestä hyvä. Ja kun tässä kysytään, että riittääkö nykyinen yhteistyö, niin kysyn tuosta naapurilta, joka on Naantalin, onko tämä päällä tämä? On. Naantalin sivistysjohtajana toiminut ennen, niin mä kysyn, että minkälaista yhteistyötä on kuntien ja OKM välillä. Että onko sitä? Ja mun mielestä tämä on, niin kuin, hän ei vielä vastannut mulle mitään, mutta niin mun mielestä tässä on niin kuin hyviä kysymyksiä ja tätä keskustelua pitää ehdottomasti jatkaa, koska on tärkeää, että se vuoropuhelu kuntien, nykyistenkin kuntien, mutta erityisesti tulevaisuudessa, kun sivistysasiat on niin merkittäviä, OKM on niin merkittävä rooli, niin sitä pitää vahvistaa ja pitää löytää niitä toimintatapoja, joilla käydään sitä vuoropuhelua. Mitkä ne toimintatavat on, niin siitä voidaan keskustella. Eikä aina tarvitse puhua siitä, että onko riittävästi rahaa vai ei. Se voi olla jotain muutakin. Mutta tämä on mun mielestä hyviä kysymyksiä. Hyvä. Kiitoksia siitä. Ja sitten siellä oli Jukka Mäkelällä käsi pystyssä myöskin. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon esityksestä. Mietin sivistyskunta ja sitä mottoa, joka heti päivän alussa esitettiin, että hyvinvoiva lapsi oppii. Ja mä vähän mietin, riittääkö nykyinen yhteistyö. Mä sanoin, että ei varmaan riitä, koska hyvinvointi edellyttää yhteistyötä esimerkiksi tämän tulevan perhekeskusratkaisun kanssa, että miten lähellä koulu ja miten lähellä varhaiskasvatuksia ne voivat olla. Voivatko ne olla sisällä? Mä oon kuullut esimerkkiä, jossa uusiin kouluihin suunnitellaan perhekeskus sinne sisälle, jotta tämä voisi tapahtua. Silloin tarvittaisiin mukaan juuri sitä yhteistyötä, joka Lapen kanssa on käynnistynyt, jossa niin kuin me THL:stä ja voidaan olla omalla asiantuntemuksella mukana luomassa sitä dialogia ja uusia toimintatapoja ja rakenteita, jotta hyvinvoiva lapsi voisi elää ja oppia kunnassa. Hyvä. Haluatko Kirsi kommentoida? Siitä on varmaan helppo olla samaa mieltä. Joo, näin on. Näin on. Ei tähän lisättävää. Kiitoksia paljon. Hyvä. Annetaan Kirsi Kangas-Punalle vielä aplodit.